Tästä se lähtee. Ensimmäinen videopostaus, jossa Ruusa hajoaa, koska mä oon niin vammasta puhua tähän. Koneelle pelkästään. Koneelle, vaikka me ollaan tässä nyt kahdestaan. Että... Ja paljon ollaan jo koitettu tehdä, mutta mitään ei ole oikein saatu aikaa. Pitäisi olla semmonen klippi niistä kaikista pilaa-olemisesta pätkistä. Niin, no tässä ajateltiin tehdä tämmönen videomuotoinen kirjoitus tavallaan, että oltiin tänään keskustassa ja siellä sitten otettiin aika paljon kuvia ja Ruusa yritti opetella skeittaamaan, että niin kuin näkyy varmaan noista kuvistakin. Tämä aika epätoivosta, mutta siitä se lähtee. Nyt on tosiaan perjantai ja mulla tässä kesäloma on oikeastaan alkanut ja Ruusallakin on vielä 2 päivää. 2 päivää ja sitten alkaa armoton kesän viettoa. Ja ollaan täällä kahdestaan meillä kämpillä. Ilta tylsää on. Tää on harvinaista, että me ollaan näin niinku kahdestaan. Mutta huomenna sitten senkin eestä. Kun Stepat ja muut pääsee lavalle astumaan. Ja niin nyt meillä on sitten kuitenkin anyway tulossa sitä porukkaa lisää, vaikka just ajateltiin, että no niin, nyt ollaan kahdestaan, mutta tässä sitä taas ollut. Se pystyy olemaan Joo, Joo. Mitäs muuta tässä on tapahtunut? Kävin tuolla kotona sumiaisissa, tuolla kotipuolessa ja siellä tulee vähän semmosia jotain muutamia kuvamateriaaleja tässä, kun saadaan kuvia koneelle, että tässä on tän iltaisia, katsellaan jos saadaan myöhemmin lisää videoita aikaiseksi. Joo.